Tervetuloa Bredan kujalle. Tässä on pieni terassi talon edessä. Lasitettu kuisti. Siinä voi säilyttää kauden urheiluvälineitä. Sisään tullaan keittiöön. Ja olohuone aukeaa etelään. Ja siinä on meidän lasitettu parveke. Olohuone on melko korkea, niin kuin tästä kuvasta ehkä näkyy. Yläkerran makuuhuone. Kylpyhuone. Sitten alakertaan. Alakerran 2 makuuhuonetta. Tästä pääsee ulos pihalle. Kylpyhuone. Runsaasti säilytystilaa täällä on. Meillä on vaatehuone. Sitten meillä on askarteluhuone täällä, mikä toimii myöskin varastona. Kodinhoitohuone ja tämä on samalla saunan eteinen. Ja tästä pääsee suoraan ulos pihalle.